White Humpo, FC Lahti varmasti voitolla jatkopaikan Suomen kapissa, niin mitkä on fiilikset tuoreeltaan matsin jälkeen? No hyvät 3 pistettä ja jatkopaikka, että se oli tavoite nyt, että ei jätettäisi sitä tuohon vikaan peliin. Että ei turhaan mitään ylimääräisiä paineita, että nyt se on hoidettu ja pystytään keskittymään omaa peliä kunnoltaan. Että hyvä fiilis. Minkälainen peli se oli? Rops meni johtoon, mutta tokal puolelle hieno nousu ja jotain te selvästi juonitte tuolla pukukopissa tauolla. Joo, että se eka puoli aika lähti ja oli vähän vaisua kaikille itseltä kanssa. Et tosi unes oli ja oltiin koko ajan myöhässä joka palloa ja annettiin liikaa aikaa niille kääntyisiin keskelle ja sitten ne pääsivät hallitsemaan peliin siitä. Sitten ne teki sitten erikoistilanteet. Meillä on erikoistilanteet ollut tosi heikkoa. Joka pelissä tullut melkein maali erikoistilanteesta. Sitten tehtiin vähän muutoksia siinä ennen puolen aikaa. Puoli ajalla tehtiin pari taktista muutosta, vaihdettiin vähän ryhmitystä ja tultiin ihan uuteen ihan freshin siihen tokalle puoli ajalle. Pari hienoa maalia tuli siinä ja 3 pistettä. Voi olla ihan tyytyväinen siihen, mutta peliesityksessä oli paljon parantamisen varaa. Joo, miten sä oot päässyt joukkueen sisään? Tässä on ihan hyvä fiilis kameran takana, voidaan sen verran kertoa, että toi Ibra-nimitys on aika hyvin sisäistetty näköjään. No, voi olla ihan saa, ei nimellä mitään väliä, mutta ihan hyvä, 2 peliä, tehoi tullut monissa pelissä, voitot, pakko olla tyytyväinen, tästä on hyvä jatkaa. Pidetään tää winning mentality, haka seuraa peliä, sit meillä on pieni breikki ja sit tulee se leiri. Tässä on vielä hyvä viikko aika puskea. Käydäänkö vielä läpi se FC Lahden maali, jota sä olit alustamassa? Se oli niin komeeta katseltavaa, pitkä pallo, kui suunniteltu juttu ja... Ei, se puoli jäällä käytiin vähän, että katsottiin, että siinä on vähän pienempi kaveri vastaus, kun mä olin laidassa. Ja sitten Pate sai ihan rauhastuoda sitä palloa ylöspäin. Coachit sanoi tuossa, että pidä leveys ja Pate heittää sulle pitkä pallo, että nikkaa se eteenpäin. Sitten se ihan kuin pelikirjas tuli. Diimi pääsi siihen maalille ja teki varmaan maali. Ihan hyvä tuntui. Ja sitten toinen maali oli myös hyvä kuvio. Mä en tiedä, lähtikö se sivurajasta vai mistä se lähti. Ja pari seinää siinä ja Jasi pisti hieno yläpelli. Just näin. Näitä lisää. Joo, tulee varmasti. Hei, kiitos. Hei, kiitos.